Moro, pääseekö tänään Ostarille? Sori, mulla on treenit. Okei, ensi kerralla sitten. Juu, moikka. Moikka. Kako, moro! Mitä äijä? Mitä? Suoraan koulusta taas. Haluan nähdä enemmän energiaa sitten matsissa. Ottakaa mallia Rikusta ja Onnista. He olivat käytännössä ainoat, jotka oikeasti pelasivatkin. Matsi on tärkeä, ei sitä voi ottaa puolivillaisesti. Ja kaikki on sit tulossa matsiin. Ei mitään viime hetken tekosyitä. No kun mulla meni nilkka. Mä en ollenkaan jaksa tätä meidän coachia. Joo, on se kyllä ärsyttävä silleen. Voisi ottaa vähän iisimmin. Joo. Ei ole niin vakavaa kuitenkaan. Mä ruvetaan. Jes, huomiseen. Huomiseen. Moi. Moi Riku, miten menee? Ihan hyvin. Tässä on mun kaveri yläasteelta, Riku. Tässä on mun kaverit Riparilta, Aada, Robin ja Henri. Moi. Meidät kaikki pakotettiin Riparille. Mut hei, ainakin me saatiin rahaa. Jos sä sitäkään sait. Niin, sä oot vissiin tulossa sinne nähdä meidän porukan kanssa. Joo. Mistä te puhutte? Semmosesta tapaamisesta vaaripaariporukan kanssa. Tyypit tuo sinne vähän kaikkea. Pääsisikö mukaan? No siis se on oikeastaan vaan meidän kesken. Mä voin kyllä tuoda bissejä, jos haluatte. No sit oot kyllä tervetullut. Joo, todellakin. Mistä sä ottanut muuten niin bisset taikaa? Niin, no... Enpä tiedä, katsotaan. Joo. Sulla oli taas melko kiireä. Joo, mullakin oli siinä ja on kyllä ihan öysää. Missä me ollaan siis? Sivu 81, mä tarkastelen näitä läksyjä. Okei, lähdetään vähän peruttelemaan taaksepäin, niin muistellaan tätä läpi. Katsotaan. Mitäs meni koulussa? Ihan jees. Ei mitään ihmeitä. Ei. Jos mä täytän tiskikoneen, niin saisinko mä vitosen? Mihin sä nyt yhtäkkiä rahaa tarvit? Ihan yhteen juttuun vaan. Saanko mä sen vitosen? No jos sä imuroit olohuoneen ja laitat vaatteet pesukoneeseen, niin saat 10. Sovittu.
Tässä on tää 10, jonka mä lupasin. Hyvin tehty. Kiitti. Sä harvoin tarjoudut siivoamaan. Mihin sä oikein tarvit rahaa? Yhteen juttuun vaan. Voitko antaa olla? Älä tee mitään tuhmaa. Äiti. Moi. Oot sä Elmo 666? Joo, sä toit ne pisset. Joo. Me sovittiin 20. Onks siinä kaikki? Joo. 2 X-packia. 12 tenttiä. Joo. Hei. Mä voin kyllä antaa sulle vähän alennusta, jos Tää. saat nää kaikki 10, jos tulet nopeasti käymään mun kämpillä. Tää. Se on ihan tossa lähellä. Voit tehdä sillä 10 sit ihan mitä itse haluat. Ei oo mitään hätää, se on mitään aie panna. Eikä sun tarvi mitään ottaa suihin. Tulet ihan nopeasti käymään. Sä voit lähteä ihan milloin sä itse haluat. Ei. Etkä sä kuvitella, että mä tulisin tänne vaan tuomaan bissejä jollekin kiittämättömälle jätkelle. Sä voit sit ryypätä ne kavereittes kanssa jossain puskassa. Hei, mä annoin sulle alennusta. En mä tarvitse. Nyt, hei! Sä et ole yhtään pahemman näköinen, ihan oikeesti. Haluaisitko sä jotain muuta? Valtat, sä haluat sen röökkiä? Mulla on tosi paljon röökkiä himassa. Eikö sä nyt menit niin hiljaiseksi? Sä et vois vähän antaa mulle. Nyt on vaan yksinäinen mies. Hei! Mitä ne? Miten sä nukut tähän aikaan? En oikein nukkunut viime yönä. Pelasit vai? No ihan sama. Mä muutan syksyksi Fajan luo. Sit kun teidän erot tulee voimaan, niin se olisi lähempänä mun kouluun, niin se olisi paljon järkevämpi. Rikku jää kyllä sun luo. Okei. Mut mä voin kyllä tulla viikonloppuisin ja muutenkin, jos te niin haluatte. Etkö sä vieläkään ole oppinut laittaa niitä astioita kunnolla tänne astionpesukoneeseen? Mitä? Ne täytyy laittaa tiiviimmin, jotta tänne mahtuu enemmän astioita. Ei näin, vaan näin. No, sähän just laitoit ne oikein. Mun pitää nyt mennä. Sä et lähde minnekään ennen kuin sä oot laittanut nämä astiat oikein. Teokin osaa laittaa astiat kunnolla. Ihan sama, mun pitää nyt mennä. Mihin sä nyt yhtäkkiä kuvittelet lähteväsi? Tapaamaan tyyppejä. Keitä? No, Siis kuvittelet sä oikeesti, että sä voit lähteä tosta noin vaan? Vaikka et sä laittanut näitä astioita edes paikoille. no justhän mä laitoin, ite otin ne vaan sieltä pois. Mitä jos vaan Riku lähtis ja mä tekisin sen puolesta noit tiskit? Ai niin, että Teo tekee nämä hommat sunkin puolesta. Siis et sä oikeesti osaa laittaa näitä astioita kunnolla. No näyttävästi en mä häivy nyt.
Hei, toit sä bisset? Joo, mukana on. Hei, meillä on bisse. Tulkaa ottaa. Joo. Vähän oudon makune. Haluatko maistaa? Ei tee mieli. Oot sä okei? Joo, vähän väsyttää vaan. Tää pyristää. Itse asiassa mun pitää mennä. Äiti on ollut tosi tiukkana ja ragea, koska Teo on muuttamassa. Mun pitää nyt mennä. Okei, moikka. Hei, mikä sulla on? Mitä nyt? Sä oot ollut outo ja äiti on sus tosi huolissa. Mä oon ihan fine. Sä et vaikuta siltä. Mikä sua nyt riivaa häivyy? En häivy ennen kuin sä kerrot mikä sulla on. Vittu nyt häivyt! En vittu häivy ennen kuin kerrot mikä sulla on. Riku, sattuuko sua johonkin? Oikeesti mä oon pahoillani. Mä oon ihan kunnossa. Mene pois. Mä oon oikeesti tosi Mene pois! Mä oon tyhmä paska. Joo, siis me oltiin yksi päivä kaveriporukalla ja saatiin sit idea, että hankitaan jotain juotavaa ja no, mä nyt lupaudun hankkiin muutamat bisset. En mä tarvitse. Hei! Mitäs? Sä nyt vois vähän antaa mulle huomiota. Mä oon vaan yksinäinen mies. Toi ois voinut käydä ihan kelle vaan. Eikä, sanot noin vaan, että mulle tulisi parempi fiilis. Ihan oikeesti. Mitä nyt? Miten niin, mitä nyt? Kai sä ajattelit tehdä tästä rikosilmoituksen. No en. Toi oli helvetin noloa. Noin tapahtuu tytöille, ei mulle. Ethän kerro tästä kellekään. Lupaa, ettet kerro tästä kellekään. Entä äiti? Etenkään sille. Et saa. Yhdellä ehdolla. Meet psykologille. Enkä. Mä en halua puhua tästä kellekään. Jos et halua puhua äidille, niin psykologit voi auttaa sua. Ja muutenkin niillä on vaitiolovelvollisuus. Okei. Mutta lupaathan, ettet kerro äidille. Lupaan. Muista, että tää ei oo sun vika. Tervetuloa.